Moi. Tänään joukan löi lukkuu. 21. Jee, joulu on ihan kohta. Jee, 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 jee. Niin, joo. Ja jos haluatte mulla jouluspessun, niin ehdottakaa alas. Oikeesti ihan pakko ehdottaa. Siis mä pakotan teidät jokaisen ehdottomaan mulle jouluspessua. Jee. Mutta joo, eiku. Sinänsä sen video. Huoneessa. Joo. Tällainen oli lopputulos ja niin. Joo, ei kun se oli juttuihin. Mutta sitten en tiedä mikä toi on. Nyt se lensi jonnekin. Kyllä nyt tietenkin tiedä missä se on, mutta juu. Okei, joo. Siis se oli tipahtanut ainakin aikaisempaan lukuun. Oi. Joo, 15 lukkuun. Niistä mä olin luullut, että se oli ollut jostain vanhasta lukusta. Niistä mä olin ottanut sen tyhmänä sieltä. Mutta joo. Ei mitään. Se oli joku joulu. Lukko yhtä suklaa. Okei, moikka.